Ihan pakko on kertoa tästä Dermalogican Daily Microfoliantista. Tämä on niin ainutlaatuinen tuote. Kuorinta on sellainen, mitä haluaisi tehdä tosi usein, koska kuorinnan jälkeen iho näyttää niin ihanalta, niin heleeltä ja niin sileeltä. Mutta Daily Microfoliant, se ei olekaan mikään kuorinta, se on mikrokuorinta ja sen takia sitä voi käyttää joka ikinen päivä. Se on jauhetta. Se on tällaista jauhetta ja sä otat sitä suurin piirtein tämän verran, puoli teelusikallista ja sit sä laitat siihen vettä. Vahdotat veden kanssa sen kunnolla semmoiseksi paksuksi vaahdoksi ja sitten sillä vaahdolla pyörittelet kasvoja ja kaulaa, koko kasvot. Ja se on ihanan pehmeätä, se tuntuu tosi hyvältä, noin minuutin ajan vaahdotat, huuhtelet pois. Iho näyttää ihanan heleeltä, sileeltä ja todella uudistuneelta. Ja tämä Daily Microfoliant on siitä niin ainutlaatuista, että sä voit laittaa sen myös silmän ympärille. Koska silmänympäryksiä, niitähän ei voi kuoria, niitä ei todellakaan saa kuoria. Mutta Daily Microfoliant sopii myös silmän ympärille ja sen takia silmänympäryksistä tulee niin sileet ja hyvän näköiset. Eli sun kannattaa kokeilla, että tämä on tosi ihana tuote. Kaikkihan tähän rakastuu.